Tervehdys ja tervetuloa Territory Filmsin kanavalle tänne juomaosaston puolelle ja kiitos siitä. Loisto homma. Tällä kertaa tehdään kaksi drinkkiä. Toinen on kuuluisa mint julep, joka on tuolta Kentucky Derbystä tuttu raviväen juoma. On vuodesta 1930 jotain lähtien ollut kyseisen ravitapahtuman virallinen juoma. Se juodaan yleensä sellaisesta niin, peltisestä mukista, mutta mulla ei sellaista ole. Tehdään se tommoseen krokilasiin. Ja mint juleppahan tehdään bourboniin, se on siis viskipohjainen drinkki. Kaikki sitten kun se ihan ensimmäinen versio siitä tehtiin konjakkin tai brändiin. Ja koska se sitten kulkeutui sinne Yhdysvaltoihin, niin totta kai siellä sitten paikallista alkoholia, mitä tuotettiin todella, ja tuotetaan todella paljon tietenkin bourboni. Elikäs silloin se raaka-aine muuttui bourboniksi. No joo, lässytys sikse. Mint juleppahan on todella yksinkertainen drinkki. Itse asiassa on aika vahva drinkki. Alkuperäisessä ohjeessa sinne tulee 6 senttilitraa bourbonia ja sitten sitä sokerisiirappia, mitä mulla ei nyt ole, mutta mulla on tomusokeria, se käy ihan hyvin. Okei, mint julep, mitä me tarvitaan? Yllättäen minttua. Tuosta nypätään muutama mintulehti. Aika isoja, hyvä homma. Tai vaikka 4, ne on niin isoja, että tää riittää. Tuonne lasin pohjalle vähän. Ja se vaikka tuosta poikki, niin on. Koska mulla ei sitä sokerisiirappia ole, niin mä käytän tomusokeria. Tämä on ihan yhtä hyvää tavaraa. Noin. Ja sitten ihan tippa vettä. Vähän enemmän. No, että saadaan se sekoittumaan tuo sokeri. Sitten on täällä tämmönen pieni perunanuija. Muddler. En tiedä mikä se oikein nimi. Sitten vaan rangaistaan näitä mintulehtiä täällä. Saadaan niistä aromit irti. Hyvä tuoksu tulee tässä vaiheessa. Noin. Laitetaan jäitä. Otetaan ton verran ensin. Noin. Meinasin laittaa jauhu. Noni. Sitten bourbonia. Joo, tarkastetaan laatu. Ihan ok. Laitetaan nyt se 4. Okei, 5. Noin. Lisää jäitä. Sitten sekoitetaan. Ja tää tosiaan sekoitetaan tää drinki. Jaha, koitan pysyä siellä. Mä en oo kovin taitava tässä lusikan käytössä. Sekoittamisen tarkoitus on jäähdyttää tää drinki. Ja samalla tästä jäistä sitten pikkasen irtoaa nestettä tohon drinkkiin, että se nyt ihan pelkkää viskiä ole. Noin. Ei se sen enempää tarvitse. Se olisi siinä. Siihen voisi laittaa koristeeksi tämmösen joku mintun latvuksen. Vähän isompi voisi voinut olla. Näin. Onpa hieno. Se on siinä. Mint julep. Bourbonia jäillä. Ja mintun. Maistetaan. No, joo. Hauskan näkö. Heitetään helvettiin tuonne. Ah, kyllä. Hyvin raikas toi tota. Minttu antaa kyllä kivan säväyksen tää. Erinomainen. Kyllä. Oikein hyvä. Uusi lasi kehiin. Tattadaa. Tää on tosiaan mun keksimä, elikkä te pääsette nyt todistaa ensi iltaa tälle drinkille. Eilen mä pikkasin testailin tätä, totta kai piti harjoittaa tuotekehittelyä, että saa makusuhteet balanssiin. Ja se oli aika rankkaa se tuotekehittely, varsinkin maisteluosuus oli kyllä, meni vähän myöhäiseksi niin sanotusti. No, ei se mitään. Onneksi pääsin sitten lopuksi itseni kanssa yhteisymmärrykseen ja löysin oikean balanssin näille eri aineksille, jolloin tästä tuli itse asiassa todella hyvä. Se on nyt siinä.
ja pääsette todistamaan ensimmäistä kertaa, miten syntyy jallujulep. Ja tässä sokerisiirapin sijaan mä käytän hunajasiirappia. Tää ei ole siis mikään virtsanäyte, tää on hunajasiirappia, minkä tein tuossa eilen. Se nyt ei hirveän hankala tehdä. Yksi osa hunajaa, yksi osa vettä, kiehautetaan. Siitä syntyy tämmönen varsin hunajainen, makea liemi. Mut joo, lähdetään tekemään. Tää lähdetään periaatteessa samalla tavalla tekemään kuin tuo julepa. Elikkä lähdetään mintulla liikkeelle. Hirveen kokoisia lehtiä tässä mintussa. Ja mitä? Minttua pohjalle. Näin. 1, 2, 3. No, otetaan se 4. Vähän nappasen poikki tuosta. Ja sitten 1,5 senttilitraa hunajasiirappia. Tää on ihan oikeesti hyvän makusta. Noin, pikkasen. Näin. Ja taas pikkasen annetaan kyytiä näille mintulehdille, että saadaan siitä se aromit irtoamaan. Noin. 3 jäätä sinne. Noin. Ja sitten jallua. Laitetaan 4. 4 senttilitraa. Jaloista juomista jaloita. Eli jalojuoma. Jallua. Hyvä. Sekoitetaan. Jäähdytetään lasi samalla. Jäähdytetään. Ja vähän taas liukenee noista jäistä tuota nestettä tähän lisää. Pitkä lisää jäitä. Muki täyteen. Noin. Ja sitten viimeisenä silauksena tällaista kuin angostura appelsi. Vähän bitteriä joukko, ettei se ole liian makea. No, kuinkas päivä mä eilen laitoin 3 kirskausta angostura bitteriä, joka on siis appelsiinimausta. Noin. Pyöräytetään pikkasen. Ja lopuksi vielä appelsiinin kuori. Mä eilen tuosta jo silpasin appelsiinin kuorta näin. Tuo on varmaan hyvä. Ja siitä vähän tuota eteerisiä öljyitä. Näin. Ja pyyhkästään lasireus. Tänä voi sitten laittaa tuonne koristiksi. Se olisi kuulkaa siinä. Jallu julep. Ensi esitys. Ensimmäistä kertaa maistetaan näin julkisesti. On se hyvä. On se hyvä. Tää on semmonen puolimakea juoma. Tää on hieno maku tulee tuosta appelsiinista. Heti kärkeen. Erinomainen juoma. Hieman karvaamman makuiseksi, eli pikkasen tuommoista kitkeryttä siihen saa lisäämällä angosturaa, jos tää on siis teidän mielestä liian makea. Mun mielestä on vähän liian makea, mä dikkaan enemmän semmoista kikkeremän makuisesta juomista. Laitetaan vaikka tommonen tirskaus totakin sinne joukkoon. Tuo ihan pois sieltä, pieni pyöräytys takaisin sinne kaveriksi. Noin. Maistetaan. Kyllä kyllä. Varsin mainio, varsin raikas. Hauskaa, että jallusta saa myös raikkaan makusta. Ja hei, hyvin yksinkertainen drinki. Tätä virtsa näytetään laittamaan. Hunajansiirappia kun laittaa, niin sitä voi laittaa vain 1 senttilitran, jolloin se ei tule niin makeeksi. 2 herkullista drinkkiä. Maistetaan nyt sitten, tehdään nyt sinne makutesti. Otetaan ensin tämä minttu juleppi tähän. Tämä on vähän tymäkämpi. Ei niin makea, mutta se taas johtui siitä, että mä laitoin liian vähän sokeria. Sitten tämä oma versio. Tuo pois. Maistetaan. Kyllä mä sanon, että tää on mun mielestä paremman maku. Hunaja tekee ihmeitä. Se tuo todella
todella lempeä maalta. Kyllä, kyllä. Aivan loistava. Varsin onnistunut kokeilu. Varsin onnistunut tuote. Taidaan mennä markkinoimaan sitä tuohon lähikuppiin. Josko ne ottais sen sinne. You know. Mä nyt menen. Ai niin, ja tuota piti sanomaan vielä, että juokaa hyvin. Mainita. Herra saa mainita.